On kyllä niin mahtava keli taas vaihteeksi, että täytyy lyhyyttä videoustia varmaan lyö tässä purkkiin. Kyllä aurinko paistaa aika mahtavasti näin joulukuussa. Ja kattokaa, siinä on aika tuning käti. Hieno Suomen lippu. Eli ollut yöllä, ilmeisesti pakkasta, nyt on pilvetön taivas ja aurinko paistaa niin mahtavasti, juu. Mutta aloin tosiaan vähän muisteleen, että nyt kun on juuri Saapilla lähdössä yhtä pakettia hakemaan taas tuolta kylältä, niin tuli tos mieleen, että itse asiassa tämä Saappihan on ollut tässä talossa yli 2 vuotta ja mä oon siellä lailla, silloin kun tämä tuli auto, niin mä tein siitä sen niin kun esittelyvideon ja aika lailla tasan vuosi sen jälkeenkin mä tein siitä esittelyvideon, mutta arvotkaa mitä, tänä vuonna en muistanut tähän esittelyvideoon, että mä tykkään tehdä tommosia vähän perinteisimpiä videoita ja mä teen niitä käytännössä, totta kai mä teen ne sillä tavalla, että niitä on mukava katsoa, mutta mä teen niin kun pääpaino siinä, miksi mä teen sellaisia, on se, että mä pystyn itse sitten vuosia ja vuosien päästä palaamaan siihen päivään, niihin aikoihin. Niin se on siistiä sitten jälkikäteen fiilistellä ja katsella vanhoja videoita, että mitä sitä on tullut tehtyä silloin nuorempana. Et se on niinku mulla tässä videoiden tekemisen ideana, että joku päivä on hieno katsoa taaksepäin ja pohtia, että mitä kaikkea sitä tulikaan tehtyä. Niin siinä mielessä vähän harmi, kun mä unohdin tehdä sen, mutta ehkä mä pyöräytän sen tässä jossain välissä, mutta kun tää joulukuukin sattuu olla niinku tosi kiireistä videoiden osalta, että mä en tiedä, että mitenkä nyt on tullut kuvattu ja tehty ja on tapahtunut niin paljon kaikenlaista, että jotenkin tuntuu, että ei vaan meinaa aika riittää, että ideoita keksii aina, ideoita on kymmeniä, ellei satoja, no nyt ihan ehkä ei liioitella kuitenkaan, lähtee mopo kohta laukalle, mutta kymmeniä ideoita valehtelematta, mutta ei vaan kerkeä tekemään, mutta mä yleensä kirjoittelen ne ylös, niin sitten niitä voi, sitten kun on vähän paremmin aikaa, niin voi niitä sitten katsella kondikseen. Pysykö meidän ajaa Saappi tonne parkkia lyhykäisyydessä vilkasta, että miltä tää näyttää. Mittaris on tällä hetkellä 310 500 kilometriä apautteralla ja meidän omistuksessa täällä on ajettu se joku 40 000 vähän reilu nyt 2 vuoteen. Se on ihan ok lukema tällaiselle Saapille, joka vie suhteellisen paljon soppaa, että jos tällä ajaas enemmän, niin kyllä se kävisi lompakon päällä. Yksi kaveri, niin sillä oli samalla koneella oleva vähän uudempi Saappi, niin se ajoi 50 tonnia vuoteen ja tajusi, että ehkä hän vaihtaa vähän pienempikulutteisempaan dieseliin. Tältä tää näyttää tää meidän uskollinen perhevankkuri. Tää maksoi tasan 3000 euroa silloin 2 vuotta sitten, eli aika halpa auto ollut ja siinä nyt ei ole mitään isompia vikoja ollut. Tänä vuonna siihen piti vaihtaa toi pakoputki. Kesällä se takaosa maksoi 70, se äänenvaimeni ja väliputki. Ja sitten täytyy alapallonivel vaihtaa tonne. Mut muuten ollut aika pienellä huollolla öljyä. Mä oon totta kai sinne vähän vaihtanut ja tommosta muuta pientä jäähytinnestettä joutuu lisäilemään ehkä 10 000 välein. Eli se varmaan vähän sitä jostain tiputtaa, mutta se ei haittaa, kun vanha ja paljon ajettu auto kyseessä. Ja nyt kun katsotaan tätä varustelutasoa, niin edelleen täällä on nahkapenkit, mutta toi on valitettavasti alkanut vähän kuoriutumaan tosta. Se pitäis niitä olla kiinni, että se ei ratkee enempää. Se on aika tyypillistä. Ja alkaa tää kuskipenkki muutenkin vähän kulumaan. Mut täys nahka. Sisusta löytyy sporttirattion. Xenon ajovalot on tullut edessä. Automaattivaihteisto. Niin kyllä tässä on semmoista varusteet, että kyllä täällä kelpaa ajella. Ja tässä on tosiaan Aerosaapin Mitsubishin ahdin. Ja tää on softattu. Eli tän tankkiin voi tankata etanolia ja teho on se 240 hevosvoimaa ilmeisesti etupyöritä. Eli suhteellisen ripeä vehje ja ainin vääntöä 400 Nm. Eli kyllä tällä niinku kauppaan kerkiä ainakin. Ja on kyllä tykännyt tosi paljon, että tää on aika tilavan kokoinen auto. Ei tarvitse istua missään ihan mopoautossa ja ajotuntuma tässä on tosi hyvä. Ja sit mä tykkään kans, kun tää ratti on mun mielestä niin käteen sopiva. Et täytyy myöntää nyt, kun on pari vuotta ajellut, niin alkaa mittaristo pikkuhiljaa näyttää vähän vanha-aikaiselta tai keskikonsoli, mutta tää ratti on edelleenkin niinku ehdottomasti yksi lemppareista, että jotenkin tässä on niin hyvä tää tatsi, tämmönen nahkainen sporttiratti ja on totta kai nää kaikki napit ja takaa löytyy totta kai noi läpsytkin löytyy, eli voi vaihdella vaihteita tosta, jos haluaa, että saa tuolta manuaalipuolen vaihdettua laatikosta. Mutta automaatti, hei, se on kuulkaa se ehdoton, eli silloin kun mä esittelin tää auto ekaa kertaa videolla, niin mä totesin, että huono puoli on se, että tää on niinku automaatti eikä manuaali, mutta kyllä mä nyt kiitän onneeni, että tässä toi automaatti on se niin paljon mukavempi ajaa. Totta kai se vie sitten sataselle sen litraa enemmän, mutta ei se sillä lailla haittaa, kun se on suoraan niinku ajomukavuutta. Se on niin rentoa ja chillia ajalla automaatilla, että kyllä mä suosittelen, että harrastevehkeet ja sitten moottoripyörät totta kai manuaalina, mutta käyttöauto on ehdottomasti automaatti, että ei sitä tulisi muuten mitään. Mut juu, hei! Tää oli lyhyt pätkä Saapista. Saappi kiittää ja kuittaa ja jatkaa toivottavasti onnellisesti matkantekoa. Mä lähden käymään nyt tuo kaupalla ja haen sieltä samalla paketin ja me palaillaan taas jokin päivä asiaan. Eli näin kuvia, näin tunnemmin. Mukavaa joulun odotusta kaikille.